Jaha, kiitos. Kiitos. Pää ei olla ihan halpaakaan. No, en tiedä. Mä nimittäin varastin sen. No, mutta kiitos kuitenkin. Ehkä riistaruuan kanssa punaviini nyt olisi sopinut paremmin. Onko sun pakko olla tollanen? Joo, eiköhän me saada se kuitenkin juotua. Tai mä selvittäis tilasta. No niin, no. Ei muuta kuin hei. Pöytään siitä. Aloitellaan tota... Jere ja Aino tulee varmasti ihan kohta. Jaha, vihdoin. Ei muuta kuin pöytään, me ollaan just aloittelemassa. Jes, jes. Mihin sä Aino jo? Aino ei ilmeisesti tulossa. Onko täällä kahdella jonkinlaista mäiskettä? Niin. Oliko täällä sitä hirvimäiskettä? Ui, miten hyvä. Ja perunamuusia siellä. No niin, terve kaikille. Mitäs Henrikin poika? Oho, jaa.